Hei, tervetuloa. Mun nimeni on Katja Veilan-Särmälä. Mä olen taidehistorioitsija ja historioitsija. Ja kutsun teidät nyt mukaani tänne Tamminiemeen design-kierrokselle. Esittelen täällä mielenkiintoisia uniikkiesineitä sekä myös esineitä Kekkosten elämän varrelta. Kekkosten paristokuntahan asui täällä vuosina 1956-86. Ja vaikka täällä on aikaisemminkin asunut muita presidenttejä, tämä Tamminiemi vahvasti assosioituu juuri Kekkosiin. Ja etenkin Urho Kekkoseen. Täällä on tämmöinen poliittinen ja symbolinen ja jopa myyttisetkin mittasuhteet tällä paikalla. Museossa on paljon esineitä. Vanhimmat esineet ovat linnasta kotoisin ja tämä on hyvin tämmöinen eklektinen kokonaisuus. Eli täällä on tosiaan niin uutta designia kuin sitten ihan 1800-luvun alulta olevia vanhoja esineitä. Kun itse valitsin näitä esineitä, niin toki otin huomioon tämän designin näkökulman ja valitsin paljon uniikkia esineitä, harvinaisuuksia. Mutta täällä on myös paljon esineitä, joilla on esteettistä arvoa, myös ollut presidenttiparille tunnearvoa ja myös esineitä, joilla on mielenkiintoisia poliittisia tarkoitusperiä ja historiaa ja merkitysarvoa. Esineet ja muotokuvat ovat viestintäväline ja ne olivat myös merkkejä katsojille, kun tänne Tamminiemeen tultiin. Eteisessä heti meidät vastaanottaa Ilja Glasunovin vuonna 1973 presidentti Kekkosesta maalama muotokuva. Sen rinnalla onkin mielenkiintoista tarkastella kuvasiskojen potrettisarjaa Kekkosesta vuodelta 1975, jossa Kekkonen esiintyy eri rooleissa. Niin tasavallan presidenttinä kunniamerkkeineen, sitten Marimekon joka poika paidassa, tai sitten kumisaapashousut jalassa ja puukkovyöllä. Kekkonen oli yhtä aikaa sekä kansanmies että valtiomies. Hän oli tämmöinen ristiriitojen ihminen. Kekkosesta muodostui vuosien mittaan eräänlainen pop-ikoni, josta yhä puhutaan. Hän oli monella tapaa ylivertainen. Se korostui hänen rakentamassaan tai hänestä rakennetussa habituksessa, johon kuuluvat myös urheilusuoritukset sekä mahtavat kalansaaliit. Kuvaava on, että Kekkonen valittiin 75-vuotiaana Hymylehdessä vuoden seksikkäimmäksi mieheksi. Vaikka politiikan kuvittelisi olevan pitkälti kiinni siitä, mitä kirjoitetaan tai mitä puhutaan, niin kuvillakin oli tosi suuri merkitys. Kekkonen oli erittäin taitava median käyttäjä. Hän kutsui kamerat niin Lapin retkilleen kuin myös Tamminiemeen ja valtiopäivävierailuille. Ja esimerkiksi presidenttivaalikampanjassaan hän käytti mediaa taitavasti hyväkseen. Tässä huoneessa, presidentin työhuoneessa, on paljon esineitä, mistä jokaisella esineellä on joku tärkeä poliittinen merkitys tai sanoma. Ja mikään esine tässä huoneessa ei ollut paikallaan sattumalta. Esimerkiksi tämä Rutsevin lahjoittama urna ja vastakkaisella seinällä Yhdysvaltain presidentin lahjoittama kartta, niin seurustelevat ikään kuin keskenään ja kommentoivat toinen toisiaan. Yhtään väheksymättä Kekkosen lahjaksi saamaa työstä rauhan puolesta reliefiä, jonka taiteilija Essi Reinvall on tehnyt, niin kuvastaa, että kaikilla näillä on joku merkitys ja sanoma, jonka valistunut katsoja pystyi sitten tulkitsemaan. Me ollaan nyt työpöydän ääressä. Tämä on Trio Grande-niminen johtajan pöytä. Ja tämän pöydän ääressä kuvattiin Kekkosta huomattavan paljon, varmasti eniten kuin missään muualla. Ja esineet, jotka täällä työpöydällä on, niin tulivat myös kansalaisille tutuksi, kuten tämä Liisa Johansson Papen senatorvalaisin. Se näkyi lukuisissa TV-lähetyksissä ja se näkyi myös valokuvissa sekä pilapiirroksissa. Ja siitä tuli erittäin suosittu. Jokainen kansalainen halusi itselleen samanlaisen valaisimen kuin Kekkosella oli. Liisa Johansson Pape oli alun perin huonekalusuunnittelija, mutta hän kiinnostui erityisesti valaisin suunnittelusta Stockmannin ostettua Ornon. Ja hän suunnitteli vuosikausia sinne valaisimia ja oli erityisesti kiinnostunut valon käyttäytymisestä. Hän käytti valaisimissaan myös uusia materiaaleja, kuten akryyliä ja muovia. Tässä mun toisella puolella näkyy Kirsti Ilvessalon hieno täkänä, Sysimetsä nimeltään. Ja tämä on yksi niistä harvoista esineistä, jotka olivat jo Kekkosten kodissa ennen presidenttiyttä tuolla Kampinkadulla Helsingissä. Ja tämä kuului heidän niin sanottuun talonpoikaishuoneeseensa, jossa tämä esine oli sängyn päällä toimien päiväpeittona. Sylvi Kekkosta kiinnosti paljon perinnekäsityöt ja hän oli aikoinaan nuorena toiminut Suomen käsityön ystävissä koruompelijana ja varmasti sitä kautta tämä rakkaus tekstiilitaiteeseen oli lähtöisin.
Tamminiemen salissa on paljon esineitä, jotka on tuotu tänne linnasta. Presidenttipari muuttaisi tänne vuonna 1956. Täällä tehtiin mittava remontti, joka käsitti paitsi rakennusteknisiä muutoksia, myös sisustuksen uusimisen. Presidenttiparilta lähinnä haettiin hyväksyntää ja ilmeisesti presidentti Kekkosta ei juurikaan asialla vaivattu. Ja johtuen siitä, että kyseessä oli muutostyö, joka tehtiin nimenomaan presidentin instituutiolle, ei niinkään kenellekään presidenttiparille suoranaisesti heidän makuunsa mukaan. Millainen sitten olikaan presidenttiparin oma maku? Sylvi Kekkosen oman kädenjälki näkyy tässä kultaisessa konsolipöydässä sekä peilissä. Hän hankki ne tänne Tamminiemeen tuoreena presidentin rouvana 1956 antiikkiliikkeestä. Itseni hieman mietitytti, että kuinka Sylvi hankki tänne tämän tyyppisiä esineitä, koska hänen aikaisemmassa kodissaan heillä oli ollut talonpoikaishuone. Kenties uusi rooli presidentin rouvana valtuutti ikään kuin hänet hankkimaan tänne Tamminiemeen presidentin statukseen soveltuvia esineitä. Joka tapauksessa selvää on, että Sylvi rakasti kultaa. Monissa näissä heidän astioissaan on kultareunus. Sylvin lempinojatuoli oli kultainen ja myös tänne Tamminiemeen tässä samassa salissa oleva uusrokoko-kalusto maalautettiin kultaiseksi vuonna 1956. Tällä uusrokoko-pöydällä on jokaisen design-harrastajan haaveilema pilkkiavanto. Tällä Tamminiemessä näitä on peräti kaksi kappaletta, suurempi vuodelta 1970 ja pienempi vuodelta 1975. Tähän pilkkiavantoon Tapio Virkkala on valmistanut kaksi muottia Lapin mökillään. Toinen suurempi tehtiin sitten vuonna 1970, kun Helsingin kaupunki oli tilannut Virkkalalta presidentti Kekkoselle lahjan. Ja siitä tehtiin ensimmäinen suurempi pilkkiavanto lasiesine. 5 vuotta myöhemmin Tapio Virkkala kutsui Kekkosen Iittalan lasitehtaalle ja Kekkonen sai itse osallistua tämän pienemmän lasiesineen valmistukseen. On kuvia, missä Kekkonen Virkkalan kanssa yhdessä veistää tai muotoilee tätä toista muottia, mille tämä pienempi lasiesine tehtiin. Ja on myös kerrottu, että Kekkonen, kun valmis kuumalasimassa oli laitettu muotille, niin Kekkonen painoi myös koneen käyntiin, eli lainausmerkeissä hän oli tämän itse valmistanut. Tämän kertomuksen jälkeen eräs naistenlehti kirjoittikin epähuomiossa tämän olevan näyttäisi jonkun tunnetun suunnittelijan tekemältä, mutta onkin Kekkosen itsensä suunnittelema virheellisesti, mutta legenda elää. Ja mikäpä olisikaan sen mainioimmin presidentin omaa erinomaisuutta korostanut kuin vielä lahjakkuusmuotoilussa. Tässä seurusteluhuoneessa kerron hieman Timo Sarpanevan roolista vuoden 1974 sisustusuudistuksessa, sen suunnittelussa ja toteuttamisessa. Timo Sarpaneva ja Urho Kekkonen olivat läheisiä ystäviä. Heitä yhdisti molempia vaatimaton tausta. Molemmat ovat toimineet muun muassa tukkijätkinä. Ja myös se, että Kekkonen suhtautui Timo Sarpanevaan hieman kuin omaan poikaansa hyvin isällisesti. Tässä mun jalkojeni alla on Timo Sarpanevan 60-luvulla suunnittelema karhunkäpälä-ryijy, joka on Villayhtymön tekemä. Ja tässä ryijyssä on siinä mielessä mielenkiintoinen toteutustapa, että tämä ei ole tämmöinen perinteinen ryijy, jossa on ikään kuin rivittäin tehtyjä näitä kuteita tai näitä solmimistapoja, vaan tässä on puoliteollisen solmimistavan myötä pystytty tekemään tämmöinen tasainen ja yhtenäinen pinta. Tämän puoliteollisen toteutumistapan on suunnitellut Petsi Vegelius. Tämä oli ikään kuin, tämä ei ole pelkästään ryijy, tämä vaan oli vähän niin kuin abstrakti maalaus. Ja puhuttiinkin näistä Sarpanevan ryijyistä, että ne oli tällaisia langoilla tehtyjä maalauksia. Ja aiheet olivat nopeasti katsottuna tosiaan tämmöisiä niin kuin ei-esittäviä, mutta näiden nimi, niin kuin karhunkäpälä, niin tuo ainakin itselleni mieleen sen, miten kylmään kostean sammaleeseen tämmöinen karhun tassu on painannut jälkensä. Ja tässä tuleekin heti esittävä työ. Tällä kukkapuron marmoripöydällä on Timo Sarpanevan suunnittelema verihelmi vuodelta 1967. Se on pyörittäin puhallettu hyttityö ja kaksiseinäinen. Tätä verihelmeä ei ole tehty kovinkaan monta tämän tyyppistä, joka on täysin umpinainen ja ehyt. Näitä on ollut erittäin vaikea valmistaa ja kerrotaan, että puhaltajat kutsuvat näitä pommeiksi juuri sen takia, että nämä saattoi helposti sekä työstövaiheessa
että myös sitten valmistuttuaan ihan hajota pienistäkin jännitteistä tai kosketuksesta kappaleiksi. Timo Sarpanaman mielestä tämä tämmöinen ehyt verikyynel oli täydellinen. Tämä nimenomainen esine kuuluu tämmöiseen Heels-kokoelmaan, eli se on ollut Heelsin Lontoon tavaratalossa näytteillä vuonna 1969. Timo Sarpanevalle värit olivat tärkeitä ja häntä kutsutaankin semmoiseksi koloristiksi. Ja tämä punainen esine, niin sillä voi löytää monta eri mieleyhtymää, mihin tämä väri saattaisi viitata. Salissa on esillä myös Mihaly Šilkinin ilvespatsas. Mihaly Šilkin oli itse venäläistaustainen emigrantti, joka oli rantautunut Suomeen 1920-luvulla. Ja hän toimi Arabian taidekeramikkona. Tämä ilvestö on hyvin tyypillinen hänen eläinaiheisissa töissään. Se on suurikokoinen, tämmöinen kauniisti lasite valuu pitkin ilveksen selkää. Ja tämä on ollut Kekkosella jo ainakin 60-luvun alusta ja teos on itsestään valmistunut 1956. Tervetuloa ruokasaliin. Tutkiessani Tamminiemen esineistöä huomioni kiinnitti sen, miten paljon naisten tekemää suunnittelua täällä on. Kekkoset selkeästi arvostivat Helena Tynelin, Nanni Stillin, Ruth Brykin, Kirsti Ilvessalon ja Liisa Johansson-Papen kaltaisia vahvoja naissuunnittelijoita. Tässä pöydällä on esillä runsaasti vahvojen suomalaisten suunnittelijanaisten kädenjälkeä. Arkiastioina Kekkosilla oli Olga Osolin Arabialle suunnittelema loistosarja. Juhlavampaa astiasta edusti puolestaan Timo Sarpanevan vuonna 1974 Rosenthalille suunnittelemat Suomisarjan astiat, jossa, niin kuin näkyy, kultaa löytyi sieltäkin. Maija-Liisa Komulaisen suunnitteleman hyllykön päällä on Helena Tynelin Riihimäen lasille 1960-luvulla suunnittelema suuri veistoksellinen kastelon lasimalja ja Ruth Brykin kaunis keramiikkatyö löytyy tason päältä. Tässä kädessäni on Nanni Stillin Riihimäen lasin valmistama ja Tamminiemeen suunniteltu lasikokonaisuus nimeltään Tamminiemi. Nämä lasit suunniteltiin tänne vuoden 1956 remontin yhteydessä ja Sylvi ei sinänsä osallistunut mitenkään tähän suunnitteluprosessiin, ainoastaan mainitsi, että toivoisi lasien koon olevan hieman tavallista pienempi. Syytä voimme kaikki miettiä. Näitä laseja ei löydy mistään luettelosta, ainoastaan ne tehtiin tänne Tamminiemeen. Näitä oli lukuisia. Näitä on yli 300 kappaletta. Niihin kuului myös sit lisäksi karahveja ja kukkamaljakoita sekä tuhka-astioita. Ensimmäisen vuoden jälkeen näkyy jo se, että juhlia oli juhlittu, nimittäin 60 näistä laseista oli mennyt ensimmäisen vuoden jälkeen jo rikki. Matkalla yläkertaan katseni kiinnittyy tähän Toinimuonan hienoon suureen taideruukkuun. Tämä on yksi niistä esineistä, jotka on ollut Tamminiemessä jo aikaisempienkin presidenttien aikana, ainakin Mannerheimin aikana, jolloin tarina kertoo, hän eteisessä säilytti tässä sateenvarjoja ja keppejä. Kyse on kuitenkin taideesineestä, ja tämä Toinimuonan ruukku on siinä mielessä mielenkiintoinen, että hän käytti tällaista niin sanottua virheiden estetiikkaa. Eli hänen mielestään esineen ei tarvitse olla enää sellainen viimeistelty viimeisen päälle puhdas ja täydellinen, vaan tosiaan tässä tämä lasite ja pintamuodot, missä tässä on tämmöistä painallusta, niin hän otti ihan näistä varhaisista kampakeraamisista ruukun koristelutavoista inspiraatiota ja koristeli näitä tällaisilla pienillä painalluksilla ympäri ruukun. Olemme saapuneet nyt tänne Kekkosten yksityisempään tiloihin toiseen kerrokseen. Katseen vangitsijana täällä on Reidar Särestöniemen vuonna 1974 maalama huikea Ilves kohtaa Jäämeren teos. Urho Kekkonen ja Reidar Särestöniemi olivat hyviä ystäviä. Kekkonen kävi muun muassa tervehtimässä taiteilijaa tämän taiteilijakoti Särestössä Lapissa ollessaan. Reidar Särestöniemen työ Ilves kohtaa Jäämeren kertoo paitsi Ilveksestä itsestään, kun katsoo tarkkaa työn pinnalle, se kertoo siitä, miten Reidar Särestöniemi haki suoraan luonnosta inspiraationsa. Ilveksen turkin värisävyt ovat suoraan otettu graniittikiven pinnasta, mihin tämmöinen jäkälä kukka on tehnyt pieniä muotojaan. Ne samat löytyvät tästä työstä. Hän käytti myös erilaisia tekniikoita, sekoitteli itse väriyhdistelmiä ja suoraan myös pursotti tuubista pieniä rinkuloita tähän työhön. Ilves merkitsi Reidar Särestöniemelle paljon. Se oli eräänlainen hänen alter egonsa.
1970-luvun alussa homoseksuaalisuus oli vielä kriminalisoitua, niin näiden eläinhahmojen kautta, jotka syleilivät toisiaan tai painivat keskenään, Reira Säädestöniemi pystyi esittämään tällaisia salattuja tunteitaan taiteensa kautta. Urho Kekkoselle tämä Ilves tuskin on merkinnyt samoja asioita, mutta vuonna 1974 Sylvi Kekkosen kuoltua, niin tämä yksinäinen Ilves-hahmo, metsän valtias, vähän niin kuin hallitsija ylhäisessä yksinäisyydessään, saattoi merkitä hänelle jotain samaistumiskohdetta. Hän kerrotaan Kekkosen sanomeen Timo Sarpanevalle, katso tuon Ilveksen silmiä, miten hienot ne ovat. 3.9.1970 Urho Kekkonen 70-vuotislahjakseen sai Suomen teollisuusyhdistykseltä tämän Yrjökukkapuron ja Haimin valmistaman karuselli-tuolin. Tämä oli niin mukava tuoli, että tästä tuli UKK:n lempituoli ja tästä oli mukava katsella televisiota. Se ei ollut suinkaan sattumaa, nimittäin Yrjökukkapuro oli suunnitellut tätä tuolia nimenomaan fysionomia ja ergonomia lähtökohtinaan. Hän oli itse istunut vanhaan nojatuoliin katiskaverkon päälle, joka oli muokkautunut hänen vartalonsa mukaan. Sen jälkeen hän oli vielä muokannut muottia lisää, lisännyt siihen metallikehikön, laittanut säkkikangasta ja sitten kipsiä ja tehnyt prototyypin niin, että se oli loistavasti soveltuva juuri hänen muotoihinsa ja ilmeisesti myös Kekkosen. Hauska nimensä tämä tuoli oli saanut siitä, että Yrjö Kukkapuron pieni tytär Iisa oli lapsena pyörinyt prototyyppituolissa ja sanonut, että tämä on kuin oikea karuselli. Tarkastellessani Tamminiemeä herää kysymys, miksi Timo Sarpanevan johdolla tehdyssä vuoden 1974 sisustusuudistuksessa Tamminiemeen hankittiin niin paljon Yrjö Kukkapuron tuotantoa. Syitä siihen on useita. Ensinnäkin Yrjö Kukkapuro oli jo nuori, lupaava suunnittelija, jolla oli jo nimeä. Toisekseen voidaan ajatella, että karusellin istumanmukavuus innoitti Kekkosta hankkimaan Tamminiemeen myös muita Kukkapuron tuotteita. Hän oli myös tutustunut ateljeesohviin Kölnin huonekalumessuilla vuonna 1964. Kukkapuron tuotanto oli myös Sarpanevan omaan makuun, jonka kodista löytyi myös Saturnus-sarjaa. Kukkapuron huonekalujen runsaaseen määrään Tamminiemessä on saattanut vaikuttaa osaksi myös Sarpanevan sisustusprojektissa mukana ollut neuvoja Merja Karsikko, joka oli Kukkapuron huonekaluja myyvän Haimi-yrityksen omistajan Gunnar Haimin tytär. Oli syy mikä tahansa, joka tapauksessa koti koki 1970-luvulla nuorennusleikkauksen ilmentäen modernia suomalaista sisustamista parhaimmillaan. Kekkonen kertoo viihtyvänsä modernissa kodissa ja heittäisi tyylihuonekannut niille, jotka niistä pitävät. Ympärillä voisi olla Kukkapuron tuoleja, Aarnion pastilleja, Marimekon kankaita, iloisia värejä ja puhtaita pelkistettyjä linjoja. Jos pohdimme, mikä näitä esineitä tällä läpikäymällämme kierroksella yhdistää, oli varmaan yksi tärkeä asia mukavuus, modernius ja käytettävyys. Myös yhteys Kekkoseen on merkittävä. Näiden esineiden suunnittelijoista ja esineistä itsestään on muotoutunut vuosien saatossa klassikoita. Voidaan pohtia, oliko Kekkonen syy vai seuraus.